SM-kisapäivä ja tää on nyt myös sitten ensimmäinen kerta, kun tavataan taas joukkueen kanssa ton meidän ekan leirin jälkeen. Me päästään sitten vielä esiintymään siellä ja esittäytymään yleisölle ensimmäistä kertaa tämän vuoden kokoonpanolla. Ja nyt me ollaan menossa Annin kanssa yhdessä vielä radiohaastatteluun tässä aamulla. Niin meillä tulee tämmönen hyvin myös maajoukkuetäytteinen päivä. Calm before the storm. Vielä ihan hiljaa. Sitten kun tänne tuli se parin tunnin päästä, sitten täällä on niinku meininki. Harvoin tulee maailmanmestareiden kanssa tälleen istuskeltua vaan ihan lauantai-aamuna. Hei, minkälaiset fiilikset teillä on? Huhtikuussa tuli tosiaan toi maailmanmestaruuskulta, niin onko se jo jotenkin uponnut takaraivoa, että mitä tapahtuu? Aloita vaikka Rosanna. Onhan se pikkuhiljaa ehkä tässä, ja sitten kun on tullut koko ajan pieniä niin kuin muistutuksia siitä, että nyt meillä tuli eka kertaa urheilugaalassakin päästiin ehdolle siihen vuoden sukehdutavin urheiluhetki, joka oli tosi hieno osoitus meidän lajille ja ihan siis meille kaikille urheilijoille, että se oli tosi hienoa ja saatiin taas tunnustusta siitä. Se on koko ajan pieniä muistutuksia siitä tulee ja edelleenkin tulee kylmät väreet aina kun muistelee sitä kilpailua. Mites Anni, ajatukset ja muistelut tuosta hienosta hetkestä? Onhan se joukkueelle iso saavutus ja se on niin monen niin kuin vuoden työn tulos, että kyllä se niin kuin Rosanna sanoi, niin kyllä se nostuttaa niin kuin aina kylmät väreet. Ensimmäisenä maan historiassa tai lajin historiassa, kun se ei ole Yhdysvallat, joka tämän niin kuin MM-kullan vie. Minkä takia Suomessa cheerleading on niin kovassa iskussa tällä hetkellä? No niin kuin jo tuossa äsken mainitsinkin, niin sen tavoitteen eteen on tehty niin kovin monta vuotta työtä, että se on aikoinaan tuossa 2011-2012 asetettu seurajoukkueella tavoitteeksi se maailmanmestaruus ja sieltä on sitten moni urheilija yhä edelleen mukana ja viime keväänä myös tässä joukkueessa niin monta urheilijaa jo niiltä ajoilta mukana ja se on nimenomaan se pitkäjänteinen niin kun työ, mitä tässä vuosien aikana on tehty ja on nimenomaan urheilijoilla ollut niin kun vahvana siellä ajatuksissa se, että se maailmanmestaruus on se niin kun isoin tavoite ja se isoin unelma ja se on ajanut toisaalta niitä urheilijoita ja toisaalta nyt sit myös maajoukkueen niin kun lähivuosina jo niin kun saavuttamat tulokset niin on toisaalta myös sit inspiroinut nuorempia urheilijoita ja vuosi vuodelta niin meillä tulee koko ajan niin kun lajin kehitystä ja menee ihan hirveästi eteenpäin, että se tavallaan myös sitten ne tulokset, mitä ollaan saatu, niin on ajanut sit toisaalta myös koko niin kuin Suomessa sitä eteenpäin. Sä oot, Anni, 17 vuotta harrastanut tätä ja olit muun muassa 2007 ensimmäisessä kootussa maajoukkueessa. Mistä sulla, Anni, lähti tää cheerleading? No on itse alun perin tuolta Vaasan seudulta kotoisin ja sieltä sitten kavereiden kautta aikoinaan siinä 2000-luvun alussa eksynyt sitten lajin pariin ja nimenomaan ehkä tämä 2007 vuoden maajoukkueprojekti on sitten myös se, joka toisaalta ajoi siihen, että muutti vähän niin kuin lajin parissa Helsinkiin ja sitten päätyi tai haki HC Eliteen ja on siellä nyt sitten vuosien ajan urheilu ja se on ehkä nimenomaan ollut se 2007 MM-kilpailut sellainen käännekohta, että silloin nuorena 17-vuotiaana urheilijana niin se on ollut nimenomaan ehkä se, mikä sitten todella niin kuin avasi siihen, että tämä on niin kuin se juttu ja miten niin kuin isoja asioita tässä voi vielä saavuttaa ja miten paljon on vielä sellaista, mitä voi nähdä ja tehdä tämän lajin parissa. Että uskon, että ilman sitä niin kuin 2007 vuoden maajoukkuekokemusta niin ei välttämättä istuisi nyt sitten tässä. Ja Rosanna, olet urheillut 14 vuotta. Mikä sulla sytytti rakkauden cheerleadingiin? Mulla sytytti ehkä rakkauden tähän lajiin se, että isosisko oli aloittanut harrastamaan ja mä näin ne perinteiset Bring It On-leffat silloin 2000-luvun alussa. Ja ensin pannoin, etten ikinä aloita tätä, että hirveän pelottavaa ja näyttää tosi siltä, että siellä voi sattua. Sitten mä menin kokeilemaan ja sen jälkeen mä oon sinne jäänyt. Että tää laji on niin monipuolinen, sä saat sun elämässä parhaat kaverit täällä. Sä kehityt urheilijana, ihmisenä, ammattilaisena, että täältä saa kyllä niin kuin kaikki taidot elämään. Äiti. Äiti. Moi. Moi, äiti. Sä tulet kävelemään tästä vahingossa. Niin. Mun pitää kuule laittaa radio päälle.
lavasta tilanne. Kaikki ottaa vaan kameraa. Koska näinhän haastattelut mitalit ja sitten sormukset saa joku tämmönen jenkkiperinteinen, että on se iso sormus siinä sitten. Ihan mielettömän hieno. Näitä ei kävele vastaan hirveästi tuolla niinku. Pitää saada sormet täyteen. Totta kai, joo. Kysymys herää, että miksi 2 kapteenia? Meillä on itse asiassa 3 kapteenia kokonaisuudessaan, eli meidän 3. kapteeni ei ole tällä hetkellä täällä paikalla, että hän on valmistautumassa sitten omaan kisasuoritukseen nytten. Eli meillä sitten kapteenit yhdessä niin kun hoitaa näitä asioita. Meillä on iso joukkue, 32 urheilijaa, niin sitten että siinä se on 3, niin saadaan sitten pidettyä kaikki narut kasassa. No se on ihan silleen niin nimetyt urheilijat, ketä te hoidatte vai jakautuuko hommat vaan silleen vähän orgaanisesti? Ei ole mitenkään niin kuin jaettu sillä tavalla joukkuetta kapteenien kesken. Enemmän se on nimenomaan, että kun tulee eri asioita, mistä kapteenit kantaa vastuuta, niin siinä pystytään sitten niin kuin jakamaan niitä tehtäviä keskenään. Ja se, että mekin ollaan kaikki 3 niin pitkään oltu lajin parissa ja jokainen ollaan toimittu myös seuraavaskapteenina. Meillä myös luonnostaan sitten myös jotenkin löytyy ne omat paikat ja omat tehtävät niin kuin helposti siellä, että meidän yhteistyö niin sujuu kyllä mainiosti. Linkoitte toisiaan hillittömiin korkeuksiin ja teette pyramidia ja kaikkea sellaista. Tuleeko paljon haaveita? Tuleeko tapaturmia? No jonkun verranhan niitä aina tulee, mutta siinä just pyritään aina siihen turvallisuuteen. Et sen takia meillä on aina, kun harjoitellaan uusia taitoja, niin meillä on siellä näitä spottereita, eli varmistajia. Jos sieltä tulee joku alas, niin ne ottaa sen sitten kiinni. Tietenkin aina se ensisijainen vastuu on niillä omilla nostajilla, jotka siellä on. Ja siis koko lajihan siis perustuu luottamukseen. Eli jos sä et luota siihen, kenet sä heität sinne ylös, tai se, joka sinne ylös lähtee, se ei luota niihin pohjiin siellä, niin silloinhan et sä voit tätä lajia oikeastaan harrastaa. Eli siihen se myös sit perustuu, niin sitten sen yhteishengen ja luottamuksen täytyy olla sitten ihan todella kova. Onko tullut Anni sattumia? No ei oikeastaan tämän lajin parissa mitään sellaisia vakavampia. Että aina totta kai on vähän, että saattaa vähän sormi jäädä johonkin, kun nousi ja pyörii vinhasti sinne ylös, niin aina välillä niitä pikkuhaavereita tulee, mutta ei omalle kohdalle ole niin tämän lajin parissa tullut mitään isompaa onnellisuutta. No, mulla on murtunut vähän nenää ja sitten vähän poskiluuta mennyt tosta, mutta ne on enemmän kanssa ollut tällaisia, että kun on nuorempana lähtenyt harjoittelemaan vähän liian kovaa taitoa, jolloin ei ole sitten itse tajunnut ihan sitä, että okei, mun olisi pitänyt väistää tuohon vähän sivuun, niin mä en olisi saanut siitä kyynärpäästä naamaa. Eli se on enemmän sit ollut tätä näin kuin nuorena, kokeillaan ihan kaikkea, että sitten nyt lähivuosina ei ole sitten tullut mitään tollasta. Tuliko sulla siitä mitään, rupesiko pelottaa? Oliko helppo nousta takaisin sinne pyramidiin? No mä oon itse asiassa siellä pyramidin alla, että mä oon aina ottamassa niitä tyttöjä kiinni, että ei ole kyllä oikeastaan tullut siis mitään sinänsä pelkotiloa, että sitten on vaan tiennyt, että okei, mun täytyy itse vaan niin kun, reagoida paremmin ja se niin kun oma reaktiokyky täytyy olla sitten nopeampi ja se on sitten siitä myös sit kehittynyt. Viimeisin tommonen mulla tapahtui siinä vuonna 2009, eli siitä on niin kun melkein 10 vuotta, että nämä on tapahtunut. Kuinka paljon tämä laji on semmoista tiukkaa puurtamista ja säntillistä harjoittelua ja mitenkä raakaa treenaamista? No kyllähän se tällä tasolla on jo ja se vaatii urheilijoilta niin paljon myös sitä itsenäistä niin työn tekemistä, että meillä maajoukkueessa niin osa urheilijoista urheilee samalla seurajoukkueessa ja sitten on taas meitä, jotka ollaan tavallaan pelkästään maajoukkueessa, jolloin meillä se treeni jää puhtaasti siihen, että harjoitellaan sen oman ryhmän kanssa sekä toki sitten maajoukkueen leirit, mutta varsinkin seurajoukkueessa harjoittelussa, niin kyllä tämä syksy ja kevät, niin se on pitkä ja sillä tavalla raskas, että niitä harjoittelutunteja kertoja kertyy viikossa kyllä ihan riittämiin ja siinä samalla sit pitää kuitenkin hoitaa työt ja opiskelut, jotta pystyy taas rahoittamaan toisaalta tämän oman urheilemisen, niin kyllä se niin kun vaatii urheilijoita kokonaisvaltaisesti niin sellaista todella hyvää elämänhallintaa ja nimenomaan, että aikataulutus niin pitää olla aika tiukkaa. Tässä te olette kertonut jo, että se ryhmämeininki ja sellainen on tärkeänä tässä. Kuinka kilpailuvietti siellä? Onko se sellainen, joka vie eteenpäin tässä hommassa?
Ehdottomasti. Et musta tuntuu, että yksi hienoin asia maajoukkueessa myös on se, että me kaikki kilpaillaan keskenään, mutta se on semmoista hyvää kilpailuhenkisyyttä. Eli me koko ajan pusketaan itteemme, mutta samalla myös sitten toisia eteenpäin. Et kun me nähdään, että me trennaan siinä 4 hengen stunttiryhmässä, niin me nähdään, että se toinen 4 hengen stunttiryhmä oppii uuden taidon, että se, että hei, jes, mekin halutaan oppia toi, mutta sitten samalla me myös autetaan toisiamme, että se ei ole sellaista, että okei, noi oppii, nyt mun pitää oppia joku parempi, vaan se, että me viedään sillä tavalla koko joukkuetta eteenpäin. Ja sillä tavalla se maailmanmestaruus sieltä on myös tullut, että me ollaan oikeasti koko ajan pyritty siihen, että meidän pitää olla koko ajan parempia ja parempia. Ja näinhän se kuuluu ollakin, ei sitä muuten tuloksia missään nimessä. Väistämättä väittäisin, että jollekin muullekin nousee mieleen sellainen kysymys, että pitääkö cheerleading aina tulos? Ja mitenkä se tilaisuuden sitten niin pitää päättää? No sanotaan, että kisatilanteessa niin kyllä se niin kuin edellyttää sitä, että tämä on kuitenkin niin kuin aito laji ja sillä tavalla niin kuin esteettinen laji, niin se, että tuomareille ja myös ennen kaikkea yleisölle välittyy niin kuin sellainen tunnelma, että se suoritus, jonka joukkue tekee, niin se on niin kuin heille tietyllä tavalla helppo ja kevyt ja niin kuin, että se näkyy urheilijoiden kasvoilta niin kuin se ilo siitä tekemisestä. Se, että onko se sitä aina, niin ei rehellisesti niin kuin, ei tietenkään eikä sen pidäkään olla. Että kyllä se niin kuin tuolla treenisaleilla näkyy ja se kuuluukin näkyy välillä. Että kyllä se on, niin kuin, on sitä kovaa puurtamista ja se ei aina tunnu niin kuin helpolta ja kevyeltä. Ja niin kuin tuossa vähän sivuttiinkin, niin ei sen tällä tasolla toisaalta kuulukaan tuntua. Että se vaatii kuitenkin sen niin kuin oman sellaisen niin kuin puskemisen myös niissä niin kuin raskaissa ja vaikeissa hetkissä. Ja silloin välttämättä se hymy niin ei kyllä ole siinä kasvoilla ihan aina. Mutta kivun läpi puserretaan, vaikka silmät olisi mustia. Kyllä. Hei, kiitos tosi paljon Anni Lukkari ja Rosanni Toivonen. Ja te esiinnytte täällä myöskin täällä tapahtumassa. Maajoukkue esiintyy Suomen mestaruuskilpailussa ja ei muuta kuin onnea sinne puolustamaan tätä maailmanmestaruutta. Kiitos. Kiitos. Tosi kivaa. Pian meillä on esiintyminen. Tai no ei pian, tässä on vielä hyvinkin aikaa. Mutta ollaan ready. Yeah.